osoittajat. Olemme kaikki tänään täällä osoittamassa tyytymättömyyttämme hallituksen täysin järjetöntä leikkauspolitiikkaa vastaan. Jotkut ehkä ihmettelevät sanavalintaa niin järjetön. Itse ainakin ihmettelin, kun tätä kirjoitin. Suurten päätösten takana on suuria ja järkeviä ihmisiä. Mielestäni hallituksen puolelta tullut harhaanjohtaminen ja valehtelu on kaukana järkevästä. Enkä usko olevani ainoa, joka ajattelee niin. Lukiolaisena näen jokapäiväisen surullisen todellisuuden, jossa ikätoverini luulevat, että leikkaukset ovat ainoa vaihtoehto. Ja että ilman leikkauksia Suomi ei pärjää. Totuus on kuitenkin se, että jos Suomi ei investoi meihin nyt, niin me emme investoi tulevaisuudessa Suomeen. Kipeät päätökset, ne sanoo. Kyllähän nämä päätökset sattuu. Kansaan, meihin, jotka äänillämme ja toivollamme nostimme nämä ihmiset päättämään asioistamme. Joku saattaa ajatella, että mitä toi mamulikka oikein selittää. Sillä hän on paremmat oltavat täällä kuin kotimaassaan. Mikä on täysin totta? Täällä saan opiskella mitä haluan, milloin haluan ja miten haluan. Kotimaassani Itä-Turkestanissa, nykyisessä Kiinan Xinjiangissa, asia ei valitettavasti ole niin. Suurin syy, miksi minä ja perheeni muutimme 10 vuotta sitten Suomeen, jättäen sukulaiset ja ystävät taaksemme, on juurikin koulutus. Siinä, missä Kiinassa jäisi luultavasti ilman koulutusta vaatetukseni ja uskontoni takia, niin täällä taas kannustetaan hankkimaan koulutus, oli tausta tai kulttuuri mikä tahansa. Ja se on mielestäni hienointa Suomessa. Jutellessani ulkomaalaisten ystävieni kanssa suomalaisen kulttuurin koulutuksen erinomaisuus tulee melkein aina esille, ja joka kerta olen ylpeä ja iloinen siitä, että minulla on mahdollisuus kokea se käytännössä. Ja nyt 3S:n hallitus on leikkaamassa minun oikeuksiani, meidän mahdollisuuksiamme. Nämä niin sanotut kipeät päätökset koskevat jokaista ikäluokkaa. Päiväkoti-ikäisiä lapsia, peruskoululaisia, toisen asteen opiskelijoita, korkeakouluopiskelijoita, äitejä ja isiä, mummoja ja vaareja. Ne eivät koske niitä, jotka näiden päätösten takana ovat. Eivät ehkä välttämättä seiso niiden takana, mutta ovat kuitenkin. Minulla on kysymys teille, arvoisa pääministeri. Miten oletatte saavanne koulutettua ja osaavaa työvoimaa, oli se sitten kotimaista tai ulkomaista, jos leikkaatte meidän mahdollisuuksiamme kouluttautua? Te neuvottelette suljetuissa huoneissa ja luulette, että kansa ymmärtää. Rankat neuvottelut koskee kaikkia. Mutta ymmärrättekö te, että neuvotteluna näkyy kansalle vain rajuina leikkauksina? Hallitus väittää ajavansa pienten ihmisten asioita, mutta te leikaatte jopa niiltä kaikista pienimmiltäkin. Aiheuttaako tämä teissä minkäänlaista reaktiota? Olette kuitenkin ihminen siinä, missä me muutkin. Päättäisin puheenvuoroni kiittämällä tapahtuman järjestäjiä. Teidän kaltaisten ihmisten takia monien toivo elää paremmasta yhteiskunnasta ja paremmasta turvallisuudesta.